Ministeri Henna Virkkunen, oikein paljon tervetuloa Nokialle. Kiitos. Nokian kokoomusnaiset juhlii täällä 40-vuotista taivaltaan. Minkälainen merkitys kokoomuksen naistoiminnalla nimenomaan on puolueelle? Oikeastaan naisilla on ehkä kaksi semmoista keskeistä roolia puolueessa. Eli toinen on se, että pyritään kannustamaan ja kouluttamaankin naisia politiikan teon paikoille. Eli vaaleissa tietysti se aina korostuu, eli kannustetaan naisia lähtemään ehdokkaaksi vaaleissa ja annetaan erilaista koulutusta ja tukea siinä. Ja sitten toisaalta pyritään vaikuttamaan politiikassa naisille erityisen tärkeisiin teemoihin ja nostamaan niitä esiin. Monesti semmoisia on tänä päivänä esimerkiksi työn ja perheen yhteensovittamiseen liittyvät asiat. Ja tietysti sitten monet hyvinvointipalvelut, koska ne on todella tärkeitä naisten arjen kannalta, että julkiset palvelut toimii. Kyllä vaan. Itse olet valtakunnan politiikan huipulla ja mä tuossa sanoin aluksi, että jos voitaisiin sopia sillä, että ei puhuta yhtään sanaa kuntauudistuksesta. Sen sijaan mua kiinnostaa se, että kun teidän toimintaa siellä politiikan huipulla katselee seuraava kyselytunti, niin se on aika kovaa peliä. Ja siellä ei välty myöskään henkilökohtaisilta semmoisilta ikäviltä kommenteilta. Kuinka nahkasi kestää sen? No kyllä se varmaan on semmoinen ammatinvalintakysymys, mutta se on ihan totta, että kun lähtee politiikkaan, niin silloin täytyy kestää sitä arvostelua. Itse on tietysti tullut vähitellen merkittävämpään tehtäviin, eli ensin olen aloittanut paikallistasolta lautakunnasta ja sitten valtuustossa ja tullut valtuuston puheenjohtajaksi, kansanedustajaksi, ministeriksi, niin aina siinä vähän tietysti se kritiikki koko ajan kovenee, kun tulee merkittävämpään tehtävään, mutta tavallaan siihen sitten tottuukin vuosien varrella. Että varmaan jos ihan äkkiseltään tulee, niin se voi olla kovakin paikka. Tuossa vanhemmat rouvashenkilöt muistelivat, että kuinka he on aikanaan poliittisen ja kokoomuslaisen uran aloittanut. Sinua voi sanoa vanhaksi, mutta on sulla kuitenkin pitkä poliittinen historia varmaan. Kuinka lähdit mukaan puoluepolitiikkaan? No mä oon itse asiassa nyt ollut 20 vuotta politiikassa. Tänä vuonna onkin tämmöinen juhlavuosi itse asiassa, että silloin 20 vuotta sitten, niin silloinhan käytiin ensimmäistä kertaa suoraa kansanvaali presidentistä. Ja mä olin silloin juuri tullut Tanskasta takaisin Suomeen ja mä tutustuin oikeastaan silloin Jyväskylässä kokoomuksen nuoriin, jotka oli tekemässä presidentinvaalikampanjaa ja sitten vähitellen sitä kautta lähdin mukaan politiikkaan ja olin sitten jo vuonna 1995 eduskuntavaaleissakin ehdokkaana, että mä huomasin, että nuorten mielipiteistä ollaan kiinnostuneita ja nuoria halutaan kuulla ja musta tuntuu, että vaikuttaminen on helppoa ja hauskaa. Eli oikeastaan sitä kautta tutustuin itse politiikassa toimiviin nuoriin ja sain sitä kautta tavata muun muassa kokoomuslaisia ministereitä ja päättäjiä. Tapasin muun muassa Jyrki Kataisen, joka oli silloin kokoomuksen Nuorten liiton varapuheenjohtaja. Ja sitten opetusministeriksi tuli silloin Olli-Pekka Heinonen, joka tänä päivänä taas on myöskin työkaverini, eli on valtiosihteerinä Jyrki Kataisella. Että sillä tavalla monia tämmöisiä pitkiä suhteita silloin sitten sai alkunsa. Tontilla on varmaan yksi lähihistorian suurimpia muutoksia, mutta kuten niin, jos sovittiin, että siitä ei puhuta tänään enempää. Mitenkä, no kyllä, vähän voi puhua. Voisin myös sen verran kysyä, että ihan tällainen, että nokialainenkin ymmärtää, missä mennään kuntauudistusasiassa tällä hetkellä. No ihan tänä päivänä juuri nyt, kun puhutaan tässä ennen juhannusta, niin eduskunnassahan on se rakennelaki juuri nyt parhaillaan viimeisteltävänä valiokunnissa ja odotetaan, että se tuossa juhannuksen jälkeisellä viikolla olisi sitten lopullisesti äänestyksessä eduskunnassa. Eli kuntarakennelaki on tulossa voimaan nyt 1.7. Ja sehän velvoittaa oikeastaan kaikki Suomen kunnat käynnistämään kuntaliitosselvityksen, eli selvittämään kuntaliitoksen haitat ja hyödyt. Ja täällä Nokiallahan se työ on jo menossa, eli täällä Tampereen seudun kunnat käynnisti jo itse tuossa keväästä tällaisen työn, missä tutkitaan sitä, että miten tämä alue ikään kuin vetovoimaa voisi parantaa ja palveluita ja hallintoa kehittää. Minulla on semmoinen pelko siitä asiasta, että meillä peruskansalaisilla on vieläkin liian vähän oikeita tietoa, ja kun näin isosta asiasta on kysymys, että kuntia yhdistellään ja rajoja poistetaan välistä, niin mä veikkaan, että siellä asenteet ovat aika suuressa osassa. Voinko olla oikeassa? Totta kai se on niin, että kyllä tämä on hyvin tämmöinen tunteita herättävä asia myöskin ja herättää ihmisissä juuri huolta siitä, että mitä se tarkoittaa sitten palveluiden kannalta tai hallinnon kannalta, eli miten voi vaikuttaa asioihin sitten isommassa kunnassa. Ja se on ihan ymmärrettävää, koska tämä päivä on meille tuttua ja menneisyys on tuttua, mutta tulevaisuudesta ei ihan tiedetä, niin totta kai siihen suhtaudutaan vähän epäillen. Mutta juuri sen takia halutaankin kannustaa kuntia ja oikeastaan velvoittaakin nyt tekemään kuntaliitosselvitykset, että sen yhteydessä sitten nimenomaan päättäjät
selvittää, että mitä hyötyä siitä voisi saada alueelle. Eli olisiko siitä hyötyä kunnan taloudelle, miten palvelut järjestettäisiin, miten hallinto järjestettäisiin niin, että ihmiset voivat vaikuttaa asioihin. Ja sen pohjalta sitten oikeastaan niin päättäjät kuin kuntalaisetkin voivat arvioida, että olisiko siitä hyötyä vai ei. Eli kannattaa ainakin selvittää. Näin varmasti tulee tapahtumaan ja syksyllä ollaan senkin asian suhteen jo taas paljon viisaampia. Ennen syksyä on kumminkin ministerilläkin kesä välissä, mutta onko ministerillä semmoinen totaali kesäloma? No, mulla on itse asiassa varattu muutama viikko heinäkuussa lomaa, mutta kyllähän yleensä heinäkuu on semmoista rauhallisempaa politiikassa, että silloin ei ole niin paljon kokouksia eikä reissuja. Erilaisia kesätapahtumia kyllä on, mutta itse asiassa mun ehkä tärkein kesäsuunnitelma on se, että nyt vuosien tauon jälkeen me on hankittu koiran pentu ja mä kävin juuri hakemassa sen matkalla tänne, eli se oli mulla tuossa autossa mukana ja siksi aikaa kun tulin tähän Nokialle, niin mun ystävä otti sen hoitoon tuossa Tampereella ja menen nyt kohta hakemaan pennun taas takaisin auton kyytiin ja sitten jatketaan Jyväskylään. Eli tämä kesä menee sitten koiranpennun koulutuksen parissa. No, onnittelut sitten uudelle perheenjäsenelle. Henna Virkkunen, kiitoksia oikein paljon haastattelussa ja hyvää kesää sinulle ja koiranpennulle. Kiitos ja oikein mukavaa kesää kaikille katsojille. Kiitos.